Onko kung fu aitoa? Tekeekö kung fulla yhtään mitään? No, kiinan kielessähän kung fu tarkoittaa niin kuin hyvin tekemistä kirjaimellisesti. Eli mitä tahansa sä treenaat tosi paljon ja teet tosi hyvin ammattitaidolla, niin se on kung fuuta, kuten tämä tässä. Whoa! I cringe. Whoa! I hope that's backwards, but it's not. Nope. Still got his finger. That's... Eli se oli hyvin tehty. Kung fu on vuosituhansien saatossa eläimiltä opittuja taistelutekniikoita, mitkä tuo mieleen hieman Australian aboriginaalit, kun ne muuntuu eläimiksi. Eli siinä mielessä mä kunnioitan kiinalaisia hyvin paljon tämmöisinä intiaanin tyyppisinä eläimiksi muuntujina, jotka käyttää kiinalaista yrttilääketiedettä. Mutta nopeastihan tämä kulttuuri on kuolemassa ja kung fu-opettajat ei ota uusia oppilaita, koska Kiinasta ei löydy enää yhtäkään ihmistä, jotka pitää tarpeeksi korkean moraalin omaavana, että voisi opettaa, koska nykyään kaikki on rahalla ostettavissa, joten aidot mestarit ei voi enää opettaa, koska ei löydy enää sellaista ihmismateriaalia.